Heipä hei arvoisa videon katselija. Joo, tästä on aikaa kun mulla on viimeksi video tullut ja syy on ollut se, että tämä koronavirus on päässyt itse asiassa vaikuttamaan munkin elämääni aika paljon tässä viime aikoina. Mä olin Hyvinkäällä viikon verran lapsen likkana, koska tietyistä syistä ei haluttu, että lapsi menee päivä kotiin ja vanhempien piti päästä töihin, niin sitten keksittiin semmoinen juttu, että minähän voin niin sanotusti vapaana tässä ollessani niin mennä sinne ja hoitamaan. No, olin siellä viikon ja sen aikana sitten tuli, tai siinä seuraavana viikonloppuna sitten tuli tämä Uudenmaan rajojen kiinni laitto ja mä pääsin sitten kokemaan tämän, miltä se rajan ylitys tuntuu. Mullahan oli sinänsä painava syy päästä rajan yli, koska mä asun rajan ulkopuolella, niin kotiinhan oli silloin ainakin vielä oikeus päästä. Jotenka poliisi sitten kyllä päästi, mutta sen piti soittaa esimiehelleen ja kysyä vielä, että onko tällainen ok. Koska Uudellamaallahan tai Hyvinkäällä sitten taas mun kuljettajani, jonka luona mä olin, niin että se menee vielä sinne takaisin, niin siinä olisi tullut ongelma. Mutta siitäkään ei tullut ongelmaa, annettiin ohjeet vaan, että pysyy autossa ja ei ole kontaktissa ulkopaikkakuntalaisten kanssa. Kaikki on ok, että tulee heti takaisin vaan kotiin sitten, kun mut on viety. Ja näinhän sitten siinä toimittiinkin. Ja joo. Ja sitten nyt tässä on mennyt viikko, mä olen käynyt kävelyillä näin poispäin. Mulla on videoitakin itse asiassa noilta kävelyreissuilta. Mulla on vaan muutamasta. Mä en ole joka päivä tehnyt video, koska ei ole aina jotain sanottavaa ja aina muuta. Mutta mennään nyt tämän päivän aiheeseen. Eli mulla on tossa sellainen auki, niin kuin näkyy tuossa, juu. Ja uutisiin yllättäen. Mä luin uutisen, joka mulle lähetettiin, ja siinä mainittiin, että tämä meidän kaikkien rakastama Telia, niin on ja mennyt tekemään ohjelman, jolla viranomaiset saa tietää, missä ainakin heidän verkkonsa asiakkaat pyörii. Ja siinä meni niin, että onko tämä nyt ihan totta, ja kyllä. Näin sanoo Telia omassa lehdistötilaisuudessa tai omassa lehdistötiedotteessaan. Eli Telian paikkatietopalvelu auttaa valtioneuvostoa koronaviruksen vastaisessa taistelussa. Haluamme seurata päätösten vaikuttavuutta. Aha. Luotettava tieto ihmisvirtojen liikkeestä on keskeistä koronaviruksen leviämisen hillitsemiseksi. Ja tällä tavoin siis niin kuin Telia, kun tämä nyt on jo nykyään, niin on päässyt tai on niin kuin ajatellut itse tämä. Siis tätä ei ole tilattu Telialta. Tämä on itse Telian johtajien mielestä hyvä idea. Ja sitten täällä kerrotaan näin, että halusimme tiedot käyttöömme, täällä kertoo turvallisuus. Valtioneuvoston turvallisuusjohtaja. Totta kai ne haluaa tiedot käyttöön, varsinkin jos sellaiset annetaan vaan. Tämä on jokseenkin aivan järkyttävää, siis Telia, jolla on siis, pitää muistaa, että silloin kun se oli Tele, niin se oli valtion oma teleyhtiö. Ja se tarkoittaa aika pitkälle sitä, että siellä on jonkunnäköistä tällaista, ainakin niiden asiakkaiden tietojen seurantaa ollut ihan aina. Mutta Telia tarjoaa valtioneuvoston käyttöön jatkuvasti päivittyvää tietoa maakuntien välisestä liikkumisesta. Se on erityisen tärkeää, jotta viranomaiset voivat tehdä mahdollisimman hyviä päätöksiä koronaviruksen leviämisen estämiseksi. Ja Telian varatoimitusjohtaja Heli Partanen sanoo, toimivat yhteydet ovat keskeisessä roolissa tässä täysin poikkeuksellisessa kriisissä. Ne myös tuottavat nyt tärkeää tietoa, jonka avulla koko yhteiskunta voi reagoida tilanteeseen. Siis koko yhteiskunta. Mitä? Siis
yhteiskunta, mutta tässä nyt tarjotaan niin kuin viranomaisille tietoja kysymättä asiakkailta ensinnäkään sitä, että onko se ok. Ja sitten kehitysjohtaja Telialta Petri Seppänen kertoo seuraavaa. Palvelumme avulla voimme osaltamme auttaa koronavirustilanteen hillitsemisessä ja tukea viranomaisia. Olemme kehittäneet nopealla tahdilla erityisesti tähän poikkeustilanteeseen soveltuvaa versiota palvelusta. Siis ilmeisesti siellä on sitten enempiäkin versioita tästä sovelluksesta, mitä sitten ilmeisesti käyttää useampikin taho valtionhallinnosta. Mikäli palvelusta saadaan Suomessa hyviä kokemuksia, niin voimme tarjota sitä viranomaisten käyttöön myös Pohjoismaissa. Näin. Ja sitten sanotaan tietenkin, että anonymisoitia tietoa ihmisvirtojen liikkeestä. Telian Crowd Insights data on anonymisoitua, eikä yksittäisten ihmisten liikkeitä ole mahdollista seurata. Kyllä ihan taatusti on. Siis jokainen piste, joka siellä seurataan, vastaa yhtä asiakasta. Se, että näkyykö siinä tiedossa se, että tämä piste vastaa tätä henkilöä ja tätä liittymää ja näin poispäin, on sitten eri juttu. Että onko se siellä näkyvillä. Mutta kyllä se on mahdollista seurata. Se on aivan varma. Siis totta kai se on mahdollista seurata. Tämä perustuu dataan, jota puhelimet lähettää. Ja se puhelin on yksilöity. Se on aina yksilöity. Siellä on IMEI-numero, ja sen IMEI-numeron näkee jokainen operaattori, mille SIM-kortille se on menyyn ja muuta. Mikä sitä käyttää, sitä SIM-korttia? Ja tämä data perustuu siihen, missä se SIM-kortti menee. Ja mitä siinä SIM-kortissa on? Siis ne kaikki data on todellakin mahdollista ottaa käyttöön, jos niin halutaan. Kyllä se siellä on. Ja se, että tosiaan, että miten se sitten se viranomainen, niin se voi nähdä nyt niin kuin jonkun mapin, missä sitten on niitä pisteitä paljon, tai että tällä alueella nyt on paljon liikennettä, ja tällä alueella ei ole niin paljon liikennettä, mutta siellä on kuitenkin jotain pieniä pisteitä. Jokainen piste vastaa kuitenkin aina yhtä asiakasta. Tiedot perustuvat siihen, miten päätelaitteet, kuten puhelimet, yhdistyvät mobiiliverkkoon eri paikoissa. No niin, näin. Toi puhelin ei ole anonymoitu laite, ei se ole mitenkään niin kuin, että no, et siellä on se IME, se tiedetään siitä, ja sitten ajatellaan sitä, okei, sä voit ostaa tietenkin jostakin puhelimen, ja se IME ei ole millään tavalla sussa kiinni, mutta useimmiten asiakas on ostanut sen puhelimen operaattorilta. Siellä operaattorin tiedoissa on sen puhelimen IMEI-koodi. Ne on kaikki yhdistettävissä, ne on äärimmäisen helposti yhdistettävissä vielä siihen dataan, siihen liikedataan, tunnistimeen. Se on, siis, ja täällä nyt puhutaan mobiiliverkosta. Mä veikkaan, että tässä nyt nimenomaan keskitytään Telian asiakkaiden liikkeeseen. Totta kai siellä purkeissa noissa mastoissa tietenkin välähtelee muita, ja sitten siellä on myös DNA, koska DNA ja Telia tekee yhdessä näitä mastoja. Se on se yhteisverkko, kun se nimi oli sen yrityksen, mikä on DNA ja Telian yhteinen yritys, jolla ne niin kuin mahdollisti sen, että 4G esimerkiksi laajenee nopeammin ja muuta. Mutta joka tapauksessa siellä on nyt ilmeisesti myös kahden operaattorin asiakaskunta, jota nämä seuraa tällä näin ja kertoo niiden olinpaikat. Poimimme tiedot suurilta maantieteellisiltä alueilta, jolloin yksilöitä ei voida tunnistaa. Miten niin? Siis, miksi ne kerro siitä tarkemmin? Totta kai niiden pitäisi pystyä sanomaan tässä näin, että se ei ole miten niin se ei ole mahdollista? Tämä on se, että ne sanoo noin, niin ei ole mikään tae siitä, että se olisi tuolla tavalla. Täysin anonymisoidusta tietomassasta voidaan sen jälkeen avata näkymiä, joista päättäjät voivat tehdä täsmällisiä johtopäätöksiä ihmisvirtojen liikkeistä. Siis tämä on nimenomaan se pelätty seurantaväline, mitä me ei ikinä haluta, että mikään hallitus, mikään valtio, mikään tietty
ministeriö tai joku valtion elin pystyisi ottamaan käyttöön. Tässä siis, nämä on nyt niin törkeitä, että nämä ei edes niin kuin enää salaa tätä. Siis, tässä niin kuin sanotaan, että tämä on hyvä juttu, että niin kuin, ja sitten tietenkin lampaathan niin kuin on silleen, niin kuin, että joo, tämä on ihan hyvä juttu, ei ne ymmärrä tästä mitään, siis niin kuin normit. Mutta siis tämähän, siis tämä on se isoin tota noin, niin, loukkaus, mitä voi tavallaan ihmisoikeuksiin tulla. Eli niin kuin valtio saa ihan oikeasti nyt tietää sen, että missä sinä liikut, jos sulla on Telian tai DNA-kortti puhelimessasi. Ja mulla itse asiassa on nyt DNA-kortti tuossa puhelimessa, niin että siellä on nyt mun data sit kanssa. Ja se on todella, kyllä se piste on siellä, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, niin se on sieltä saatavilla. Ja siellä on saatavilla yksityiset tiedot siitä, että mitä se piste sisältää. Mutta tota noin, niin se tosiaan voi olla, että tämä Telian Crowd Insights, niin se näyttää nyt vaan niin kuin semmoisen karttamoodin. Mutta esimerkiksi Telialla itsellään on kyllä tiedot siitä, että mitä mikäkin tarkoittaa. Ja sit mä oon ihan varma siitä, että koska tämä tekniikka on nyt tuolla verkossa käytössä, niin se tulee myös johtamaan siihen, että valtiot tulee sieltä myöskin saamaan ne tiedot, mitä Telialla itsellään on. Koska tämä on nyt niin helposti käytettävissä. Eli tässä nyt ihan oikeasti kerrotaan siitä, että Suomessa vakoillaan ihmisten käyttäytymistä ihan siis niin kuin valtiotasolla. Ja tämä on niin järkyttävää, että tämä, tai no itse asiassa ei se oikeastaan olisi järkyttävää. Se oli vähän niin kuin, että eiköhän tämä ole jossakin vaiheessa tulossa, koska kyse on Teliasta. Ja Telia on niin monessa asiassa ollut niillä on niin suuri vaikutusvalta, tai periaatteessa ne on niin kytköksissä valtioon ja eri ministeriöihin ja näin poispäin. Siis kautta aikain. Justin johtuen sen siitä historiasta, että se kuitenkin on ollut valtion teleyritys periaatteessa. Tämä on törkeää, mitä nyt tapahtuu. Ja sitten se sanotaan, että tämä meni tähän näin. Jotkut salaliittoteoreetikothan juuri pelkästään, että tämä tulee tapahtumaan. Että tämän koronan avulla alkaa massavalvonta, niin kuin ihan kunnollinen massavalvonta ja avoimia kaikille, siis just tällä tavalla. Eli tämä on niin kuin, ne, taas kerran, joskus ne on ihan oikeassa. Ja tämä on nyt sitä. Tämä on massavalvontaa, mikä on otettu periaatteessa yksityisen yrityksen kautta käyttöön. Sanotaanko näin, että normaalitilanteessa tästähän pitäisi pyytää oikeudelta lupa, että tällaista dataa voidaan ylipäätänsä jakaa. Mutta tämä on nyt lähtenyt automaattisesti niin kuin vaan pörräämään. Sitten sanotaan, no eihän tuossa ole mitään, että siellä vaan katsotaan sitä, että esimerkiksi, että tämä on hyvä esimerkki verkon kuorman kannalta ja näin. Joo, ne on silloin tuon operaattorin sisäisiä työkaluja, joita käytetään siinä sitten, kun suunnitellaan verkkoja ja näin poispäin. Ja se on siinä mielessä ihan ok, mutta nyt tästä tehdään sellainen tästä datasta, että on ihan oikeasti valtioon käytettävissä. Niin se muuttaa kokonaan tämän systeemin vakavuusasteen. Että niin kuin, tämä ei ole nyt niin kuin enää mitään niin kuin leikkiä ihan oikeasti. Täällä nyt todellakin vakoillaan ihmisten liikkumista. Tai ei se ole edes vakoilu, se on niin kuin nyt se niin kuin ennen, siis ihan oikeasti, että poliisit ynnä muut, ne olisi aina halunneet nämä tiedot. Mutta sitten niin kuin on sanottu, että niitä kyselyjä on tullut, mutta nyt mä puhun siis maailmanlaajuisesti, kun erilaisia operaattoreita esimerkiksi Jenkeissä on, niin ne taistelee tuolla oikeudessa siitä, ettei niiden tarvitse antaa tätä dataa ynnä muuta. Mutta 1-2 Suomessa Telia on valmis jakamaan tätä muille valtioille, kuten siis niin kuin muualle myös kuin Suomeen. Tämähän, siis tämä on shokki. Tämä ei ole niin kuin mikään kiva juttu todellakaan. Ja
Tosiaan, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, nyt mä nyt olen tässä toistanut, mutta mä oon vähän niin kuin järkyttynyt tässä tällä hetkellä vieläkin. Mutta tota noin, niin ei siis niin kuin siis tämä on siis, mä en tiedä, turvallisuusjohtaja valtioneuvostosta on niin kuin ollut tästä asiasta kiinnostunut ja sitten kehitysjohtaja Petri Seppänen on ilmeisesti ollut se tuolla Telialla, joka on tota noin, niin tämän tota noin, niin sovelluksen, voisi sanoa vakoilusovelluksen, niin tota noin, niin, tiimin takana, eli johtajana ja suunnittelussa. Tämä on todella, todella siis, tuossa on itse asiassa nyt sen yrityksen, tai sen tuota noin, niin, softan nimi, Crowd Insights. Ja tää siis, mä ymmärtäisin sellaisen, että ruvetaan ottaa tämmöinen käyttöön, että joo, että seurataan tota noin, niin vaikka just sitä, että miten ihmisiä tuppaa jossain olemaan. Siis tämähän on niinku sen tarkoitus, joo. Mutta se, että se olisi niinku tämmöinen niinku operaattoreiden yhteinen, aidosti anonymisoitu tämmöinen pilvidata vaan, josta pystytään katsoa sitä, että kuinka paljon yhteyksiä tulee ja näin. Ja se olisi semmoinen, ja sitten se niinku puskettaisiin vaan sellaisenaan läpi. Mutta kun tämä on nyt niinku tällainen Telian itsensä rakentama, tämä on, siis tämä vaikuttaa tosi törkeältä. Ja mä veikkaan, että tähän tulee kaikki muutkin. Tänne tulee Elisat ja varmaan DNAkin tekee jonkun oman virityksensä vielä tuohon päälle. Ja alkaa tarjota samanlaista dataa. Tai on voinut jo tarjotakin. Mutta Telia on nyt ensimmäinen, joka on niinku tämän tuonut ainakin julki. Että heillä on tällainen toimintatapa. Mun mielestä tämä rikkoo jo tota noin, niin, palvelun käyttöehtoja, siis siinä mielessä, että tuolla yritykselläkin on vastuunsa. Ja se ei, niin kuin, silloin kun on niin kuin, tavallisista ihmisistä, kuluttajista, sanotaan onko se nyt kuluttaja, sitten se parempi nimitys, niin on kuluttajista tota noin, niin, tämä kuluttajien dataa, ja sitten sitä jaetaan ulkopuolelle. On se sitten valtio tai mikä tahansa, niin sitä ei saisi tehdä. Että tämä on siis liikkumisdataa, mitä nyt jaetaan. Ja tämä on kova isku yksityisyydelle. Ja kyllä tähän täytyy, mä en tiedä, ei Suomessa kukaan tähän tule oikeasti puuttumaan, koska suomalaiset on lampaita. Että kyllä nämä porskuttaa täällä jatkossakin, ja tämä niin kuin varmaan tästäkin sitten pahenee, että jos salaliittoteoreetikot oli tässä oikeassa, ne voi olla niissä muissakin jutuissa. Nyt kyllä vähän sen pelottaa vähän, että mihin kaikkea tässä mennään, että kohta siellä ruvetaan kuuntelemaan puheluita, kun ihmiset suunnittelee menevänsä Uudenmaan rajan yli. Niin, niin osataan puuttua siihenkin, niin sitten voidaan sanoa, että nyt ollaan tätä noin johtamista tukevaa kokonaistilannekuvaa parannettu. Koska me kuuntelemme nyt ihmisten puheluita, varsinkin niitä puheluita, mitkä menevät rajan toiselle puolelle. Tai tulevat sieltä. Jottei vaan kukaan pääse yli. Eli tämän poikkeustilanteen varjolla nyt pystytään tekemään tämmöisiä juttuja, niin onhan tämä nyt aivan törkeetä. Suomessa, siis Suomen pienessä maassa, aletaan tällaisia juttuja tekemään. Siis, kun tää, siis ei täällä ole oikeasti mitään. En mä tiedä. Siis se uutinen, mistä mä kuulin tästä, tai mistä mä luin tästä Telian ratkaisusta, niin se perustui mulle ei nyt tuosta tässä enää, mutta se perustui siihen, että se rajavartiointi ei ole enää niin tiukkaa, vaan sieltä siis siirrytään tavallaan, tai poliiseja vapautetaan muihin tehtäviin. Ja niin kuin,
Sitten vaan seurataan tarkemmin niitä autoja, jotka saattaa mennä alueelle, josta lähinnä pääsee vaan rajan yli. Ja sitten ne saa, niin kuin, sitten ne pysäytetään ja näin. Mutta niin kuin siellä ei enää ole sellaista seisovaa rajavartioa, niin kuin oli nyt viimeinen viikko. Ja tämä on ihan hyvä. Tämä on niin kuin siinä mielessä hyvä suunta, mutta sitten tulee joku tällainen ulkopuolinen taho, periaatteessa ulkopuolinen taho, ja tarjoaa niin kuin tällaisen sovelluksen. Eli tämmöisen suoran vakoilujutun ja sanoo, että nyt voitte seurata täältä sitten, mihin tietyt ihmiset menevät. Kattokaa, tuolta lähtee nyt menemään liikennettä rajan yli, että kutsukaa poliisit sinne tai jotain vastaavaa. Koska tämä voi olla hyvinkin reaaliaikaista. Mä en tiedä, miten tarkkaa toi on, mutta eiköhän se ole aika reaaliaikaista dataa, koska se perustuu siihen, että mihin tolppaan puhelin ottaa yhteyden ja missä sitten seuraavassa kohtaa ottaa ja näin poispäin. Ja sille, me voidaan hyvinkin yksilöllisesti ja niin kuin yhtä pistettä seurata sillä tavalla. Et se on ihan niin kuin se teleurkinta, eli voidaan seurata niin kuin oikeuden päätöksen luvalla, niin voidaan seurata jotain tiettyä henkilöä sille, että missä hänen puhelimensa menee tuolla verkoissa. Ja sitä kautta saada sit niinku selville, että missä se liikkuu. Niin tämä on täysin sitä samaa dataa. Ei se siitä eroa mitenkään. Se on vaan se, että okei, tämä nyt ehkä ei näytä siinä pilvikuvassa sitä, että kuka on kyseessä, mutta kyllä se siellä on saatavilla, todellakin on. Et ne kaikki perustuu kuitenkin aina niihin yksilöllisiin puhelimiin. Ja puhelin on yksilöllinen, ja puhelin on siten siitä saa helposti selville sen, että kuka siinä liikkuu, tai melko varmasti liikkuu. Ja onhan se, vaikka puhelin on varastettu, niin sitten se ei ole enää se henkilö. Mutta siis siellä niin kuin periaatteessa on sen jonkun ihmisen data aina siinä SIM-kortilla. Ellei sillä sitä prepaidia ja sitten jostakin muualta osattua puhelinta ja näin, niin kyllähän se on mahdollista, mutta siis nyt puhutaan niin kuin valtavirrasta. Puhelin on hankittu operaattorilta ja operaattorin liittymä on siinä, silloin saman operaattorin liittymä. Ja kaikki on silloin yhdistettävissä ja ne todellakin on yhdistetty, että niin kuin, miksei olisi. Joo, no mutta ei mulla nyt sitten oikeastaan sen kummosempaa, että noita kävelyitä jatketaan ja kuntopyörällä jatketaan polkemista. Mä oon itse asiassa vaihtanut sen 10 minuuttia, se oli aika raaka. Mä oon vaihtanut sen tosi pienen, mä oon vaihtanut sen 3 minuuttia ja 3 minuuttia 3 kertaa päivässä. Ja siis intensiivistä nopeata treenaamista, niin kyllä se siinä sitten. Siinä tulee, että mä sitä 10 minuuttia kerralla rupeaa enää vetää. Mä teen sitä pari päivää ja se itse asiassa tuntui ihan hyvältä, kun se lopetti, mutta sitten tosiaan kun jalkojen heikkous, niin se kesti oikeastaan sitten sinne niin kuin loppu ihan niin kuin iltaan asti, niin ei ehkä enää sitä. Et mä oon nyt pilkkonut sen sitten tavallaan niin kuin 3 osaan. Joo, mutta ei kai tässä sen. Jatketaan illanviattoa ja säätämisiä ja semmosia. Mutta tässä tosiaan on törkeys. Törkeys. Voi ettäkin on törkeetä. Näettekö te nyt tuon kokonaan, niin luette sen siitä. Joo. Tai kai siinä sen täältä tähän.